Kierrä sieltä lätäkkää. Mä en saanut mennä tästä. No sinä saat sitten seuraavassa. No niin, sinne siihen. Kyllä mä saan mennä hyppyristä. Sitten banaanilla hyppyristä, tällä ei hyppyristä mennä. Miksi sä menit? No kun mä olin vähän oikein. No niin. No miksi me ei otettu banaania? Banaani se ei ollut bensa. Me oltais pantu siihen bensaan. Niillä on varovainen, koska mua pelottaa. Niillä on varovainen, koska mua pelottaa. No mitä mua pelottaa, kun niillä ajaa? No miten niin? Ei saa hurjastella. Älä hurjastele. Nyt sievästi. Sievä käännös. Sievästi. Ei lujaa. Mä painan jarrua, jos ajat hurjastelet. Nyt pitää ajaa sievästi. Nyt tuli pahin kohta. Saaks mä nyt koko radan? Joo, saat. No niin, ja nyt valmiina paina jarrua. Jarrua! Hyvä!